Onko sinulle koskaan käynyt näin? Sä voit myöntää, että sä oot mennyt ja ostanut huonolaatuista halpaa kamaa, kun sä oot ajatellut, että no, kyllä tää riittää mulle. Tää riittää mulle ihan hyvin. Ja tietysti se menee rikki. Meinasin kiroilla just tossa, tää pistää niin vihaksi. Mut sit tää puhelintelinen asia on ollut erityisen lähellä mun sydäntä. Kyllä ne kestä, kun on muovi. Mä pidän sitä silleen, kun kukkaa kämmenellä. Katon Netflixiä. Katon jotain Terminator 2 tai sitten Highlander 2 suosittelen. Predator 2, Back to the Future 2 tai 3. Mä kävin katsoa Back to the Future 3 2 kertaa elokuvateatterissa lapsena, koska se oli niin hyvä leffa. Olikohan mä nähnyt ne molemmat ensimmäiset osat? Mä olin nähnyt sen ykkösen. Se vuokrattiin jostain Ärkiskalta Fajan kanssa joskus kauankaan sitten. Ja ei hitto, mun pitää lähteä. Tervetuloa korjaamaan. Hyvä, nyt onkin sen verran paljon aikaa mennyt jo tässä höpötellessä, että tässä on nyt pari työkalut, mitä voidaan käyttää. Ei mitään. Okei, teillä on joku kämänen muovi juttu, niin kuin se puhelinteline. Teillä on leikoja. Saatte tällä. Noin, kato. Jos on leikoja, niin hyvä. Jos teillä ei ole leikoja, sucks to be you. Nokkelimmat varmaan on huomannut, että täällä on tämmöinen kuminauha. Se on ihan ok. Ei tässä nyt priimaa kukaan tekemässä. Tää ei ole semmoinen video. Jalat on mennyt rikki, tarvitaan uudet jalat. Ja ne on tehty nyt leikoista ja se toimii vallan mainiosti. Toi kuminauha on tuolla sen takia, koska mä en jaksanut laittaa kuumaliimapyssyä tulille enää. Siis näähän on niinku tehty kuumaliimaa pyssyllä nämä tassut. Ja täällä on mutteri tosiaan pohjassa ja tämmönen prikka, että ei väänny tää leiko. Nämä leikot on ihan tämmöistä peruskauraa. Tää toimii hirveän hienosti. Mun mielestä tää on hyvä esimerkki sellaisesta jutusta, että jos oot esimerkiksi tullut kotiin, just oot käynyt kattoo Back to the Future 2 tai 3 toista kertaa, ja sit sä huomaat himassa, että mun puhelinteline on mennyt rikki vuonna 89, milloinhan se tuli. Mitä mä olin sanomassa? En tiedä, se oli musta hyvä leffa se 3. Se oli 80-90-luvulla. Mutta se, kun mä olin eka nähnyt, niin mä olin aika pieni. Mä en ehkä tajunnut ihan sitä, mitä mä olin niin kuin nähnyt. No mitä tää nyt? Ai Jeesus. Ei saa. Niin. Siis, oi se 3. oli musta se, että se oli musta hienoa saada semmoinen niin kuin lopetus sille tarinalle. Mä muistan lapsena, se oli niin kuin kova juttu. Että siellä on niin kuin, että Marty McFly pääsi himaan, sitten se elämä niin kuin korjautuu. Ehkä tällainen länkkäri juttu ei niin kuin tälleen suomalaiseen, ainakaan mun mielenmaisemaan niin kuin mahu hirveän hyvin. Tässä näkyy muuten hyvin tämä, että tämä on pikkasen rispaantunut tämä pallo. Toi ruuvi on tuolla, toi ruuvin kanta, mun piti porata reikä tähän juttuun. Niin, mutta ihan sama, se toimii kuitenkin. Siis musta tää on ihan hyvä ensimmäinen esimerkki tällaisesta asiasta, mitä voidaan niin korjata. Koska why not? Tämmöiset pihdit on hyvä olla, missä on muitakin juttuja, ja sitten jonkinlainen ruuvari. Tää on tämmöinen hieno, missä on tämmöinen vaihtova, tämä voi kärjen voi vaihtaa. Onko kysyttävää? Jos se ei ole, niin ei sitten.